Hei! Tervetuloa Lappeenrantaan, Suomen ilmastopääkaupunkiin, tutustumaan Innoverstaaseen, jossa toimii materiaalin uudelleenkäyttökeskuksemme. Minä olen Petja Pyykkönen, Lappeenrannan kaupungin hyvinvointi- ja sivistyspalveluista. Tässä on sinistä muovilevyä, jota on lahjoitettu materiaalien uudelleenkäyttökeskuksellemme. Nyt näette, miten se on päätynyt tänne. Tässä on Jukka. Hän johtaa paikallista Tuju-panimoyhtiötä. Tuju tuottaa joka vuosi tuhansia litroja virvoitusjuomia. Tujun käyttämät pullot saapuvat panimon varastolle suurina erinä ulkomailta, koska Suomessa ei tehdä ruskeaa lasia. Niin, sinisten muovilevyjen päällä. Kun pullot on syötetty pullotuslaitteeseen, siniset levyt ovat panimolle tarpeettomia, ja ne lahjoitetaan materiaalien uudelleenkäyttökeskukseemme. Levyjä voidaan käydä hakemassa keskukselta kouluille, jotka voivat käyttää niitä toiminnassa. Joutsenon koulun oppilaat käyttävät sinistä levyä teknisen työn tunneilla tuotesuunnittelussa. He käyttävät levyä muotoilun materiaalina. Työstökoneena heillä on laserleikkuri. Levy asetetaan laserleikkuriin, joka leikkaa materiaalin suunnitelman mukaisesti. Sininen levy sopii tähän tarkoitukseen erityisen hyvin, koska se ei tuota leikatessa käryä, kun sitä kuumennetaan laserilla. Lasersäteen tehoa voidaan säätää niin, että se joko leikkaa materiaalin läpi tai tekee vain sen pintaan syvennyksen. Tuotos on heti valmis käytettäväksi. Jos siihen tarvitsee tehdä muutoksia, ne ehtii hyvin tehdä saman oppitunnin aikana. Näin Tuju-panimon pullojen kuljetukseen käyttämä sininen muovilevy, joka on panimolle tarpeeton, päätyy nuorten lappeenrantalaisten design-tuotteiksi. Näin materiaalien uudelleenkäyttökeskuksen toiminta siis menee. Yritys tai kuntalainen lahjoittaa työstöön sopivaa materiaalia keskukselle. Materiaalien uudelleenkäyttökeskus lajittelee sen ja jakaa sitä eteenpäin. Näin muuten poistoon menevä materiaali saa uuden elämän pajatoiminnassa, koulujen ja kuntalaisten projektityöskentelyssä. Tavoitteenamme on, että jätettä syntyy vähemmän ja pajatoiminta saa tarvitsemaansa materiaalia. Yritykset saavat lahjoituksista Innoverstaan ympäristömerkin, jota he voivat käyttää markkinoinnissaan. Idean materiaalien uudelleenkäyttökeskukselle saimme Lappeenrannan ystävyyskaupungilta Tanskan Koldingilta, jossa toiminta on erittäin laajaa. Materiaalien uudelleenkäyttökeskuksen yhteyteen rakennetaan pajatila nimeltä Innoverstas, jossa lahjoitettuja materiaaleja voi työstää. Jo Thomas Edison totesi, että keksimiseen tarvitaan hyvä mielikuvitus ja kasa jätettä. Innovaatiotoimintaa kehitetään yhdessä Lappeenrannan kaupungin ja Lumakeskus Saimaan kanssa, joka toimii LUT-yliopiston kampuksella. Lisäksi Innoverstaalla järjestetään muotoilua, ohjelmointia, robotiikkaa ja maker-toimintaa tukevia kerhoja ja oppilaspajoja. Innovaatiotoiminnan pohjana toimii innokasverkoston keksintöpedagogiikka. Mukaan toimintaan kutsutaan kuntalaiset, paikalliset järjestöt ja yritykset. Innoverstaasta tulee yhteisöllinen tapaamispaikka, jossa voi päästää luovuutensa valloilleen ja oppia tekemällä toinen toisiltaan.